Jos Googlelt kysyy, millaisia suomalaiset on, niin hakuehdotus ei paljon yllätä. Listalla on nimittäin paljon stereotypioita. Ja no, ehkä joitain yllätyksiäkin. Jos sama olisi googlannut 1800-luvulla, niin tulokset olisi varmaan ollut jotakuinkin samanlaisia. Sakari Topelius nimittäin kuvaili suomalaisia näin vuonna 1893. Suomalaisen tuntee sulkeutuneesta, taakse vetäytyneestä laadustaan. Hän tarvitsee aikaa ennen kuin hän vapautuu ja tulee lähestyttävämmäksi. Mutta sitten hänestä tuleekin luotettava ystävä. Mua kiinnostaa tietää, mistä tämä stereotypia ylipäänsä tulee ja onko se enää pätevä 100-vuotiaassa Suomessa. Jos mun pitäisi veikata, mikä suomalaiseen mielenmaisemaan vaikuttaa, niin mä varmaankin osoittaisin sormella ensimmäisenä pitkiä etäisyyksiä ja Pohjolan karua ilmastoa. Tämähän on tämmöinen vanha klassinen selitysehdotus tälle suomalaisten väitetylle umpimielisyydelle ja epäsosiaalisuudelle. Että täällä on ikään kuin asuttu jossain korvessa, jossain metsän keskellä, jossa ei ole ollut niitä sosiaalisia kontakteja niin kuin päivästä päivään arkielämässä. Tässä on Tommi Ushanov, tietokirjailija, joka on tutkinut suomalaisuutta. Hän on eri mieltä. Ei ole paljonkaan sellaista stereotyyppisesti maalaista elämää, jossa eletään jossain umpinaisen havumetsän keskellä ja seuraava asumus on jossain 10 kilometrin päässä. Jos katsotaan niin kuin sitä Suomen väestöhistoriaa ja asutushistoriaa, niin kyllähän täällä on asuttu niin kuin kylissä kuitenkin enimmäkseen. Mistä sitten on syntynyt tai kehittynyt tämä stereotypia? Sitä on oikeastaan aika vaikea ainakaan antaa mitään yksiselitteistä vastausta siihen, että mitkä tämän historialliset juuret on. Tulee mun nähdäkseni jossain määrin sieltä 1800-luvulta, jolloin aiheesta oikeastaan ensimmäistä kertaa, kun Suomessa ruvettiin keskustelemaan. Tarinat luovat todellisuutta. Eikä päinvastoin. Eli mehän saatettaisiin ajatella, että ensin tapahtuu jotain todellisuudessa ja sitten joku kertoo siitä tarinan. Mutta mun mielestä paljon mielenkiintoisempia on sellaiset tapaukset, missä ensin tyhjyyteen kerrotaan tarina ja sitten siitä tulee totta. Ja mun mielestä yksi komeimpia esimerkkejä tästä on Suomi. Tässä on Juhana Torkki. Hän on tarinankerronnan ammattilainen ja hänkin on tutkinut suomalaisuutta. Se oli aika valtava se tarinankerronnan määrä. Siihen osallistui siis Jean Sibelius, Johan Ludvig Runeberg, Sakari Topelius, Snellman. Juhana viittaa 1800-luvulla kukoistaneeseen suomalaisuusliikkeeseen, jossa ryhmä taiteilijoita ja ajattelijoita edistivät suomalaista kulttuuria luomalla taideteoksia, sävellyksiä, maalauksia ja runoja, joilla oli konkreettinen vaikutus siihen, miten suomalaiset näkivät itsensä. Jos metsäläisyysteorialla ei ole pohjaa, niin juontaako suomalaisen stereotypia sodan kokemuksesta? Siinä ollaan ehkä vähän oikeammilla jäljillä, sillä Juhanan mukaan Runeberg loi Vänrikki Stoolin tarinoissa 90 vuotta ennen toisen maailmansodan alkua talvisodan myytin ja sisukkaan suomalaisen mallin, mikä iskostui suomalaisten mieliin kansakoulujen penkeillä. Runeberg otti tehtäväkseen tämän, että tämä nouseva kansa tarvitsee myös oman sotarunon, ja se tarvitsee siis kuvan itsestään niin kuin sotilaan, että se urheuden ihanteen. Sitten Runeberg ihan määrätietoisesti opiskeli asiaa. Hän opiskeli serbialaista sotarunoutta ja kansainvälisiä esikuvia, ja sitten päätti, että suomalainen sotilas olkoon tämän näköinen. Mä oon itse pitänyt tällaista ajatusta esille, että voisiko se olla yksi selitys siihen, että Suomi selvisi niinkin hyvin kuin selvisi tästä hirveästä ylivoimaisesta vihollisesta. Kullakin miehellä on oma tärkeä tehtävänsä. On toimittava riveästi, ja pojat kyllä tarvittaessa pitävätkin kiire. Runokirja. Se tuntuu niin kuin vähäpätöiseltä. Nyt puhutaan Pohjois-Korean ohjuksista tai näistä ydinkokeista ja muista, mutta joskus runoilijan kynä kirjoittaa historiaa enemmän kuin me arvataan. Vaikka luonnonolosuhteiden vaikutukset onkin vähintään kiistanalaisia ja vanha Suomi-brändi oli pienen eliittiryhmän luoma, niin Tommin mukaan niillä silti on todellista vaikutusta. Melkein kaikki stereotypiat pitää paikkansa jollain tavalla. Kun riittävän moni uskoo siihen stereotypiaan, niin se rupeaa ikään kuin omalla painollaan pitämään paikkansa. Että jos Suomessa on semmoinen kulttuurinen odotus, että suomalaiset on tämmöisiä ja tämmöisiä, niin sitten suomalaiset vastaavat siihen odotukseen käyttäytymällä sillä tavalla, kun Mitä se stereotypia ikään kuin väittää heidän käyttäytyvän. Ville Peltonen! Tämmönen itseään toteuttava ennuste.
Mutta onko ajat muuttuneet? Vuoden 2017 PISA-tutkimuksen mukaan suomalaisnuoret on maailman kärkikastia vuorovaikutus- ja keskustelutaidoissa. Gallupi-tutkimuksen mukaan me raportoidaan positiivisia kokemuksia yhtä paljon kuin espanjalaiset. Meidän nettiyhteydet on huippuluokkaa, me ollaan maailman onnellisimpia ihmisiä ja muutenkin Suomi on maailman vähiten epäonnistunut valtio. Kaiken kaikkiaan meillä menee täällä todella hyvin, eikä Suomi ole mikään takapajula, jossa elämä olisi yhtä selviytymistä. Ehkä hampaiden pureminen ja vetäytyneisyys on auttanut Suomen vaikeina aikoina, mutta entä nyt? Onko stereotyypia jurosta suomalaisesta enää samaistuttava nuorille sukupolville, jotka ei enää kanna sodan taakkaa? Tarvitseeko suomalaisuus päivitystä? Ja jos tarvitsee, niin mistä se voisi kummuta? Joku jännite tässä nyt esimerkiksi jää ilmaan, ja tätä mä tarkoitin sillä, että stereotypia on usein sellainen liian kivettynyt tarina, että se ei enää tee oikeutta tosiasioille. Tosiasiat puhuu jo jotain ihan muuta, mutta me on ikään kuin jääty uskomaan johonkin toiseen. Siis kaikki kunnia veteraaneille ja sillä on oma paikka Suomen historiassa, mutta tämä on ihan hyvä kysymys, että voisiko Suomen tarina monipuolistua ja päästä hiukan irti siitä sodan perinnöstä. Nämä 1800-luvun suuret tarinankertajat, että heillä oli rohkeus ajatella toisin, think different. Siis Sakari Topelius ja Johan Ludvig Runeberg, think different. Eli he lähtivät rohkeasti näkeen projisoimaan tulevaisuutta jotain, mitä ei ehkä vielä ollut ihan olemassa. Mun pointti on siis se, että tarinankertoja katsoo tulevaisuuteen. Ei sen tarvitse olla runous. Siis joka ajalla on omat formaattinsa. Meillä on tubettajia, meillä on lahjakkaita nuoria nykysuomissa, jotka kertoo omaa tarinansa. Varmasti nykysuomella on hienoja kokea uusia nousevia tarinankertoja. Ja tämä, että me Suomi-tarinassa ja Suomikuvassa toistellaan näitä iänikuisia, tylsiä kliseitä, tuppisuita, hiljaisia, ujoja, niin voi sitä tehdä, mutta se on aika tylsää. Ja siinä helposti niin kuin naulitaan sellaista stereotypiaa kiinni. Että olisin kiinnostunut enemmän siitä tarinasta, joka murtaa, rikkoo, uudistaa. Miten se, eikö tämäkin muuten siis Sibeliuksen Finlandiassahan tämä on siis, että miten se nyt meneekään, että yön uhka karkotettu on jo pois. Että se voi sen, ehkä nyt voisi olla sen aika pikkuhiljaa. Terveisiä, että olet meidän toimistolta. Nyt on aika myöhäinen ilta ja kaikki on lähteneet kotiin, mutta mä oon just editoimassa tätä videota. Mua kiinnostaa todella paljon tämä uusi suomalaisuus. Mitä se oikeastaan tarkoittaa ja mistä se tulee? Mä kuulisin todella mielelläni, mitä te ajattelette asiasta?